Hallitusten välinen biodiversiteetti- ja ekosysteemipalvelupaneeli IPPES julkisti tämän viikon maanantaina tähän asti kaikista kattavimman raportin maapallon luonnon monimuotoisuuden tilasta. Tämä raportti pohjautuu noin 15 000 tieteelliseen artikkeliin ja muuhun lähteeseen. Ja sitä raporttia on ollut laatimassa sadat tutkijat ja asiantuntijat eri puolilta maailmaa. IPPES-raportin viesti on aika selkeä ja pelottava. Maapallon luonnon monimuotoisuus köyhtyy tällä hetkellä erittäin kovaa vauhtia ja toi tahti on koko ajan kiihtyvä. Jopa 1 000 000 lajia, eliölajia, on vaarassa hävitä sukupuuttoon maapallolta ihmistoiminnan vuoksi. Mikä on luonnon köyhtymisen syynä? Siellä kaiken syynä ja taustalla on ihmiskunnan nopea väestönkasvu ja siihen liittyvä luonnonvarojen ylikäyttö. IPPES-raportti tunnistaa myös 5 suoraa syytä, minkä takia luonto köyhtyy tällä hetkellä niin nopeasti. Niistä ensimmäinen on selkeät muutokset, rajut muutokset maa- ja merialueiden käytössä. Eli maapallon maa-alasta jo noin 3/4 on tällä hetkellä ihmistoiminnan alla, vaikutuksen alla, ja noin 66% merialueista on ihmistoiminnan vaikutuksen alla. Toinen tärkeä syy on eliölajien suora hyödyntäminen. Esimerkiksi monia kalalajeja liikakalastetaan tällä hetkellä voimakkaasti, ja se vaarantaa näiden lajien tulevaisuuden merkittävällä tavalla. Tuon kolmas tärkeä syy on ilmastonmuutos. Ilmastonmuutos nopeuttaa luonnon köyhtymistä ja toisaalta sitten taas luonnon köyhtyminen nopeuttaa ilmastonmuutosta. Eli nämä on 2 asiaa, jotka pitää hoitaa yhdessä kuntoon. Samanaikaisesti niitä ei voida erikseen lähteä parantamaan. Sitten on 4. tärkeä syy on saastuminen. Eli ihmiskunta dumppaa edelleen luontoon ja vesistöihin käsittämättömän suuria määriä erilaisia saasteita ja esimerkiksi muovisaasteen määrä on moninkertaistunut viime vuosien aikana. Ja sitten on vielä 5. suora syy luonnon köyhtymiselle, ja se on vieraslajit. Eli vieraslajit on lajeja, jotka on levittäytymässä uusille alueille ja vaarantaa näillä alueilla olevan alkuperäisen lajiston ja niiden hyvinvoinnin tulevaisuudessa. No nyt helposti ajatellaan, että luonnon köyhtyminen on asia, joka tapahtuu vaan tuolla ulkona luonnossa, joka me voidaan unohtaa. Mutta näin ei ole, vaan luonnon köyhtyminen vaikuttaa erittäin vakavalla tavalla myös ihmiskunnan tulevaisuuteen. Luonnon köyhtymisellä on suorat vaikutukset ihmiskunnan talouteen, ihmiskunnan terveyteen, tulevaisuuteen, hyvinvointiin ja elämänlaatuun. Eli tämä on asia, joka meidän pitää ottaa hoitaaksemme nopeasti. IPPES-raportin viesti on selkeä, eli luonto köyhtyy käsittämättömän nopealla tahdilla tällä hetkellä, mutta raportti antaa myös toivoa tulevaisuudesta. Eli jos me lähdetään tällä nyt tekemään muutoksia, niin meillä on vielä mahdollisuuksia pysäyttää luonnon köyhtyminen. Mutta jotta me siinä onnistutaan, niin se vaatii isoja järjestelmätason muutoksia esimerkiksi ihmiskunnan taloudessa ja yhteiskunnassa. Ja toisaalta se pakottaa meidät myös tutkimaan meidän arvomaailmaa hiukan uusiksi. Mutta kiire on kova ja nyt on syytä lähteä toimimaan luonnon köyhtymisen hidastamiseksi.